Esittelemme teille Autogrip-merkkiset kesärenkaat. Nämä renkaat tunnetaan korkeasta laadustaan ja edullisesta hinnastaan, mikä tekee niistä erinomaisen valinnan autollesi. Autogrip-renkaiden edut: luotettava pito märällä tiellä, erityinen kulutuspinnan kuvio poistaa tehokkaasti vettä, vähentäen vesiliirron riskiä ja varmistaen varman ajotuntuman sateisella säällä. Parannettu ajettavuus, jäykät olka-alueet ja optimoitu keskialueen muotoilu lisäävät vakautta kaarteissa ja ohjattavuudessa. Kestävyys, laadukkaat materiaalit ja harkittu kulutuspinnan rakenne takaavat tasaisen kulumisen ja pitkän käyttöä. Mukavuus ja vähäinen melutaso. Erityinen pintakuvio vähentää melutasoa, tarjoten miellyttävän ja hiljaisen ajokokemuksen. Tervetuloa Rengas Plan Oy rengasliikkeeseen. Asiantuntijamme auttavat sinua valitsemaan oikeat renkaat ja takaavat ammattitaitoisen asennuksen.